Tällä videolla näytämme, kuinka voit työstää polukarbonaattia sekä kovapintaista polukarbonaattia oikein erilaisilla työvälineillä. Käytämme pokasahaa, kuviosahaa, kylmätaivutusta, reikien poraamista ja kuumailmapuhallinta. Materiaalin erot huomaat taivutuksia tehdessä. Polukarbonaatti on iskun kestävä kirkas muovi, joka on narmuntumisherkkä. Käyttökohteita ovat esimerkiksi erilaiset lasitukset, leikkimökkien ikkunat, ajoneuvojen suojalasit ja valaisimen suojat. Kovapintainen polukarbonaatti on iskun kestävä kirkas muovi. Pinnoitetulla eli kovapintaisella polukarbonaatilla on normaalia polukarbonaattia huomattavasti parempi naarmuuntumisen kesto. Yleisin käyttökohde on ajoneuvojen ja työkoneiden turvalasit. Työstämme ensin polukarbonaattia kuviosahalla. Kuviosahan pohja kannattaa suojata suojateipillä, esim. Maalarin teippi on tähän hyvää. Jos materiaalissa on suojakalvot, niitä ei kannata poistaa ennen kuin työstö on valmis. Sahamme ensin yksimillistä materiaalia. Parhaan tuloksen saamiseksi käytä puristimia, jolla saat kiinnitettyä materiaalin tukevasti. Kovapintainen PC käyttäytyy samalla tavalla kuin PC sahatessa ja poratessa. Sahaamme seuraavaksi 1 mm PC:tä pokasahalla. Ohuessa materiaalissa on omat haasteensa sen taipuisuuden vuoksi. Mutta sahaaminen onnistuu. Kolmimillistä materiaalia on tukevampi sahata. Seuraavaksi sahamme 2 mm kovaa pintaista PC:tä. Sahaminen onnistuu hyvin. Seuraavassa työstövälineenämme on reikäporasaha. Poraamme 4 mm materiaaliin. Muut PC-vahvuudet käyttäytyvät samalla tavalla sahatessa. Olennaista vahvan materiaalin sahauksessa on sahata vähän kerrallaan. Poraamme akkuporakoneella 4 mm vahvuisen materiaalin. Reijän saa helposti tehtyä eikä materiaali rikkoudu. Reijän tulee olla noin 1,5 terän mitan etäisyydellä reunasta. Yritämme leikata 2 mm vahvuista PC:tä tavallisella saksilla. Materiaalia saa vaivoin leikattua. Peltisaksilla leikkaaminen onnistuu paremmin. Seuraavaksi käytämme kuumailmapuhallinta PC:n lämpötaivuttamiseen. Taivutamme nyt 2 mm vahvaa materiaalia. Taivutamme 2 mm kovapintaista PC:tä. Kovapintainen PC eroaa tavallisesta PC:stä kuumataivutuksessa siten, että siitä pinnoite menee rikki. Kylmäkanttaus onnistuu PC:llä kaikilla eri vahvuuksilla. Lopuksi taivutamme 3 mm kovapintaista PC:tä. Taivuttaminen onnistuu, mutta pinnoite rikkoituu taivutuksen kohdalta. Molempia polukarbonaattilaatuja on helppo työstää kotona ilman rikkoutumisen vaaraa. Siksi tämä materiaali on helppo työstää kotona monenlaiseen tarkoitukseen. Jos sinulle jäi
kysyttävää materiaaliin tai työstöihin liittyvissä kysymyksissä, ota meihin yhteyttä.